tiistai-aamuna noin 6 aamulla Suomen aikaa on tämän vuoden merkkitapaus avaruustutkimuksessa, kun amerikkalainen Juno luotain saapuu kiertämään Jupiter-planeettaa. Se lähestyy Jupiteria tällä hetkellä noin 250 000 kilometrin tuntinopeudella ja huomenna aamulla se lyö jarrut päälle, sytyttää rakettimoottorinsa 35 minuuttia kestävään polttoon ja asettuu kiertämään jättiläisplaneettaa, eli jäämään sen kiertoradalle tutkimaan sitä noin 2 vuoden ajaksi. Tarkalleen ottaen kello 6.18 Suomen aikaa saadaan junosta signaali siitä, että rakettimoottorin poltto on alkanut. Ja moottorin pitää toimia siis 35 minuutin ajan, jotta luotain jää kiertämään Jupiteria hyvälle radalle. Ja jos kaikki menee hyvin, niin tämän jälkeen juno asettuu kiertämään Jupiteria sellaiselle radalle, josta se pystyy muuttamaan rataansa helpommin varsinaiselle tieteelliselle tutkimusradalle. Seuraava olennainen ratakorjaus tapahtuu lokakuussa ja vasta ensi vuoden alussa juno on juuri sillä radalla, jolla se pystyy tutkimaan Jupiteria mahdollisimman tarkasti. Tuo rata on soikea, se kulkee jotakuinkin Jupiterin napojen kautta, joten tuolta radalta juno pystyy katsomaan niin hyvin kuin mahdollista Jupiteria kiertäviä kuita, kuin myös Jupiteria itseään. Jupiteria on tutkittu monilla luotaimilla jo ennen, mutta juno tulee tekemään sen paremmin ja tarkemmin ja lähempää kuin koskaan aikaisemmin. Juno on aika iso luotain. Sen ytimen, sen itse luotain osan koko on noin 3,5 metriä kanttiinsa. Siitä sojottaa ulospäin 3 liki 10 metristä aurinkopaneelia. Itse luotaimen halkaisija on siis noin 20 metriä. Massaa sillä on 3,5 tonnia jotakuinkin. Eli kun sen voisi laittaa tenniskentän kohdalle tai paikalle, niin se täyttäisi tuon tenniskentän varsin hyvin. Tämä tässä takana ei ole kuitenkaan tenniskenttä, vaan tämä on hiekkaranta, joka on Normandiassa Courcelles-nimisen paikkakunnan luona. Ja tästä kanadalaiset joukot tulivat Normandiaan toisen maailmansodan lopputiimellyksissä suuren maihinnousun aikaan. Amerikkalaiset olivat tuolla, britit olivat tuolla ja tämä maihinnousu tapahtui 6. päivä kesäkuuta 1944. Ja syy miksi olemme tänään täällä on se, että tämän paikan nimi on Juno Beach. Eli juno, sama kuin luotain. Ja näillä ei tietenkään ole mitään muuta yhteistä kuin nimi. Ja myös se, että tuo toisella puolella on Iso-Britannia, missä juno luotaimen rakettimoottori on tehty. Ja nyt vain toivotaan, että huomenna aamulla 6 aikaa moottori toimii kunnolla. Onnea junolle!